Toinen osa sadusta, sisarukset vetehisen vankeina. Kun nuorin tytär joutuu vetehisen valtakuntaan, vetehisen linnaan emännäksi, niin hän saa samat ohjeet kuin toisetkin tyttäret. Mutta kun hän sisartensa tavoin menee vetehisen poissa ollessa linnan perimmäiseen huoneeseen, hän näkee siellä verisammion ja siinä kelluvan sormuksen, niin hän ei koskekaan siihen, vaan rupeaa sitä varovaisesti tarkastamaan. Hän huomaa sieltä ammeen pohjalta sisartensa ruumiit. Hän kauhistuu, mutta samassa havaitsee, että huoneessa on toinenkin sammio, ja se on täynnään selvää, kirkasta vettä. Hän vetää silloin veren päällä kelluvista hiuksista sisartensa ruumiit pois verisammiosta ja valelee ne kirkkaalla vedellä, ja tuossa paikassa ovat sisaret elävinä. Sitten ruvetaan yhdessä tuumimaan, mitenkä päästä sieltä petehisen luota pois. Nuorin sisar huomaa erään huoneen nurkasta joukon suuria rautaarkkuja, ja silloin juohtuu hänelle juoni mieleen. Hän käskee sisariensa mennä yhden yhteen, toisen toiseen noista arkuista ja olemaan siellä sinnes, kunnes arkut avataan. Hän lupaa, että he pääsevät arkkujen kerran pois vankeudesta. Mutta arkuissa on oltavaan hyvin, hyvin hiljaa, aivan liikahtamatta. Sisarukset tekevät neuvon mukaan, ja neuvoja sisar lukitsee arkut sekä käy vetehistä odottamaan. Kun tämä tulee kotiin, tarkastaa hän tarkoin emäntäsä sormet, mutta kun ei huomaa niistä mitään merkkejä, asettaa hän tyytyväisin mielinpäänsä emäntäsä suittavaksi. Eletään huomiseen päivään, niin emäntä sanoo Vetehiselle, että kun ei ole sinne kotitaloon koskaan mitään lahjoja lähetetty ja ollaan rikkaat, niin eikä nyt kerran sopisi lähettää sinne jotain lahjaa, vaikka yhtä noista suurista arkuista. Niissähän on rahaa ja ne sopivat hyvin lähetettäviksi. Vetehinen miettii hetken ja kun on tyytyväinen vaimoonsa, suostuu ehdotukseen. Vieläpä hän lupaa arkun itse kotitaloon kantaakin. Ja niin hän tekeekin. Siten pelastuu ensimmäinen ryöstetystä tyttäristä vetehisen kynsistä. Jo seuraavana päivänä ehdottaa vetehisen emäntä, että eikö vietäisi toistakin rahaa arkkua lahjaksi kotitaloon. Vetehinen kun on yleen hyvillä mielin, suostuu tähänkin ehdotukseen ja vie toisenkin arkun appelaan. Siten pelastuu toinen tyttäristä. Mutta nyt, on vielä itse pelastaja pelastamatta. Silloin suunnittelee hän rohkean juonen itsensä pelastamiseksi. Hän kantaa muutamana päivänä erään rahaarkun huoneesta linnan pihalle, laittaa huhmareista, pellavista ynnä muista itsensä näköisen ihmisen istumaan linnan katolle, asettaa kuontalon sen alle ja sitten sijoittautuu itse tuohon pihamaalle kannettuun rahaarkkuun, ja käy siellä odottamaan vetehisen tuloa. Ja kun tämä tulee pihaan, lausuu emäntä arkusta hänelle äänellä, kuin se kuuluisi katolta. Terve! Terve, ukkoseni! Kauanpa viivyitkin matkalla. Vuotellessani sinua nousin tänne katolle kuontaloa kehräämään, sinua täältä odottamaan. Ja kun tänään on kulunut vuosi siitä, kun minut tänne toit, puin parhaisiin ja lisäksi päätin pyytää sinua, että veisit tuon kolmannenkin raha-arkun lahjaksi. Jos lähdet sitä viemään, katson koko ajan täältä katolta matkaasi. No, kun emäntä on näin leppeällä mielellä, ihastuu veteihin ne iki hyväksi ja lähtee heti paikalla saattamaan pihalle tuotua arkkua emäntänsä kotitaloon. Mutta arkku on tavattoman raskas. Kantajan täytyy matkan puolivälissä laskea se selästään ja levähtää. Samalla päättää hän katsahtaa, mitä se niin raskas arkku oikein sisältää. Eikä jotain muutakin kuin rahaa. Silloin Veteihin se emäntä huurahtaa sellaisella äänellä, kuin se kuuluisi kaukaa linnan katolta. Joko väsyitkin ukkoseni, kovin pian väsyit, elä viitsi katsoa arkkua, vie ilmatta, kauniimmin teet. Kaa, kakun vielä sieltä asti näkee ja puhuttelee virkkaa vetehinen sekä hämmästyneenä että tyytyväisenä ja jättää katsomisensa sekä lähtee edelleen kantamaan arkkua. Mutta taas käy arkku ylen raskaaksi ja vetehinen päättää katsoa sitä. Mutta emäntä haastelee taaskin arkusta niin kuin se kuuluisi kaukaa katolta ja kieltelee katsomasta. Ka yhäkin näkee. En katso, sanoo vetehinen ja lähtee jatkamaan matkaansa. Kolmannenkin kerran yrittää hän vielä katsoa arkkunsa, mutta kun emäntä puhuttelee häntä vieläkin, niin ei hän tälläkään kertaa toteuta ajettaan, vaan kantaa kuin kantaakin arkun katsomatta perille. Ja niin pääsee kolmaskin tytär vetehisen vankeudesta. Mutta kun vetehinen kotinsa palattuaan huomaa katolaistuvan ihmisen valeihmiseksi ja äkkää mitä arkkuja hän on appelaan vienyt, niin kylläpä hän ällistyy ja kyllä siitä syntyy vetten alla elämä, meno sellainen, ettei sitä oltu ennen kuultu.